Hello. Kukkuu, kukkuu. Onko sanoilla, lauseilla enää mitään merkitystä tässä maailmassa? Mitä mieltä olette? Onko sanoilla merkitystä? Rakkaussanoilla, vihasanoilla? Rakastan sinua niin, lauloi teille äsken Freddy. Hän on taivaan enkeli, taivaalliset sanat laulussa. Rakastan sinua niin. Se kertoo kaiken. Rakastaa täydellisesti. Sanoilla on vahva voima. Etenkin rakkaussanoilla. Vihasanat unohda, älä ota niitä onkeesi. Ongi vain rakkautta lähteestä. Suomen Kennedy.